Pro-perhonsidontatyökalut. Eli tässä setissä on laadukkaammat työkalut. Ja mitäs tämä setti sisältää? Eli täällä on perhopenkki, jämäkkä, sitten löytyy lankarullan pidin, koko keraaminen, häkiläpihti, sitten tämmöiset kumikahvaset, oikein pitävät perhonsidontasakset. Täältä löytyy piilosolmutyökalu, langan pujotin sekä sidontaneula. Ja seuraavaksi käydään läpi, mitä näillä työkaluilla tehdään ja mihin niitä käytetään. Käydään läpi perhonsidontapenkki. Tässä on penkkiosa ja tässä on pöytäkiinnike. Pääruuvista säädetään tämä korkeus pöydän kannen paksuuden mukaan. Täällä on sitten korkkiosa, mikä ei naarmuta sitä pöytää. Eli tämä ruuvataan pöytään näin. Löysetään tästä tämä kiinnitys. Laitetaan penkkiosa tänne. Ja nyt tällä ruuvilla voidaan säätää korkeutta sekä sitten puolta kummalle puolelle käännetään. Eli penkki toimii sillä, täällä on tämä kahva. Sen kun painaa pohjaa, leuka kiristyy ja kun avaa ylös, niin leuka aukeaa. Koukun, tämä leuan pää säädetään koukun paksuuden mukaan, eli langan paksuuden. Jos tästä ruuvista säätää leuan päätä kohden, niin tämä rako isonee ja saadaan paksumpi lankaisia koukkuja kiinnitettyä. Ja jos tästä sitten ruuvaa kahvaa vasten, niin tämä väli pienenee ja saadaan sitten ohutlankaisempia koukkuja. Sitten kun meillä on oikea välys täällä, laitetaan koukku hollille ja painetaan sitten täältä kahvasta kiinni. Koukku on kiinnittynyt silloin hyvin, kun se soi kynnellä vähän napautessa, että jos se painuu tästä helposti alas, sitten säädetään ruuvista pikkasen kireemmällä ja painetaan kiinni uudestaan. Sitten on niin sanottu rotaatiopenkki, eli me voidaan sidonnan aikana pyörittää tätä, ja täällä toisella puolella oleva pieni kierre, niin se sitten kiinnittää tämän paikalle. Auki, me saadaan pyöritettyä, ja sitten kiinni, se pysyy siinä paikallaan. Seuraavaksi esitellään lankarullan pidin. Eli tässä on metallivarret, ja sitten tämmöinen keraaminen, tämä putkiosa, eli tämä keraaminen osa ei katkaise sitä meidän lankaa. Et jos taisi koko metalliin, niin siellä on joskus semmoisia pärseitä, niin se menee joskus se lanka poikki. Ja nyt kun tämä laitetaan sitten lankarulla kiinni, niin me venytetään täältä pikkasen. Tämä on nyt alkuun pakkaus asennossa, eli se on tiukka. Haetaan siihen semmoinen hyvä jäykkyys, että se täältä vetämällä tulee. Et jos se katkaisee langan, niin se on liian kireellä. Eli sitä voidaan ihan vaan tästä käsin venyttää. Ja jos se menee liian leveäksi, eli se on liian löysä, niin sitten me painetaan sitä pikkasen takaisin. Taitaan siihen semmoinen sopiva jäykkyys ja sitten, että se lanka sieltä vapaasti pyörii. Sitten täältä setistä löytyy langan pujotin. Ja nyt käydään läpi, mitä sillä sitten oikeasti tehdään. Eli langan saa pujotettua täältä langarumpulan pitimestä sillä tavalla, että pistetään lanka tänne hollille ja imastaan tuolta, niin se tulee. Ja jos ei tahdo mennä, sitten me voidaan tällä langarumpulan pitimellä, eli työnnetään se täältä läpi. Nyt se tuli sieltä. Me pistetään lanka täältä läpi ja sitten me vedetään simsalapim, lanka on täällä. Ja nyt me ollaan valmiita sitomaan. Tässä on sitten yksi päätyökaluista, eli tämmöiset kumikahvaset sakset. Niillä saa tosi tukevan otteen. Sakset on todella terävät, eli pieniä materiaaleja on helppo leikata, katkoa lankaa. Mutta vältetään metallin katkaisemista, koska silloin se tahtoo olla sitten entinen. Ja täällä on saksissa tämmöinen sahalaita, joka sitten auttaa varsinkin liukkaiden materiaalien leikkaamisessa. Eli se sahalaita jarruttaa ja saadaan pidettyä materiaali paikallaan. Tässä on häkilän pidin, eli tämmöinen jousimallinen työkalu. Sillä otetaan kiinni häkilästä.
Eli avataan leuka, laitetaan sulan pää siihen ja nyt se on siinä tiukasti kiinni ja me voidaan alkaa pyörittää perholle häkilää. Eli näppärä työkalu. Ja taitavimmat perhonsitojat, niin ne ei käytä tätä lainkaan, että ne saa sitten pidettyä sormilla kiinni. Mutta alkuvaiheessa se auttaa ja sen voi sitten jättää siihen materiaaliin roikkumaan, niin se ei purkaudu itsestään helposti. Sidontaneula. Eli sidontaneulalla voidaan avata perhossa materiaaleja auki sieltä rungosta. Tällä voidaan levittää lakka siihen perhon päähän, eli kastetaan lakkapulloa ja pistetään sitten perhon pää viimeistellä. Eli näppärä yleistyökalu moneen eri tarkoitukseen. Ja viimeinen työkalu on piilosolmutyökalu. Eli jos on tilanne, että sulla ei ole pikaliimaa, se on loppunut ja haluat viimeistellä sen perhon pään, niin tässä on kaksi koukkua. Iso koukku ja pikkukoukku. Eli pikkukoukku on ylempi. Laitetaan lanka ensin pikkukoukkuun. Nostetaan pikkasen ylös, että lanka menee isoon koukkuun. Ja samalla me vedetään täällä alhaalla oleva lanka tänne ylös ja me käännetään oikealle tätä työkalua, että me saadaan tuohon kolmio. Sen jälkeen me tuodaan se kolmio tähän koukulle ja me aloitetaan pyörittää tästä kolmiosta kierroksia. Eli nyt tämä lankakäsi pysyy paikallaan ja työkalu pyörittää vaikka 4-5 kierrosta. Saadaan siihen niin sanottu solmu. Sitten me käännetään työkalu siten, että me otetaan pikkukoukku pois tuolta langan välistä. Ja sen jälkeen lanka kädellä kiristetään, saadaan iso koukku koukulle ja sen jälkeen me irrotetaan iso koukku täältä. Nyt on solmu valmis. Sitten me voidaan vaan saksilla katkaista lanka. Ja voidaan aloittaa kalastus. Muista tilata meidän YouTube-kanava. Pääset seuraamaan meidän perhonsidontakursseja, perhokalastuskursseja ja kaikkia uusia uutuuksia. Mukavaa päivänjatkoa.